me ollaan vlogaa ja me ollaan ponikodis. Ja me toi oikeita poneita tänne, bro. Wow. Joo, täällä on oikeita poneita, bro. Päivän plani oli olla ehkä vähän kossissa ja mä en ehkä suorittanut sitä. Mutta päivän plani on myös olla ponikodissa ja sitten mennä minikoniin. Joo, Nesumikoniin. Milla otetaan ulkona, että Milla pääsee tänne, kun sillä on meidän liput. Me ollaan Darrassa myös, joka lisää tähän päivään tosi paljon. Mut meillä on Transformers hattu, meillä on Basics of Leadership, tsekkaa nää korvit. Ei se näy myös. Jep, bitch is fire. Oh. Wait, voinko mä kuvaa sun fiti? Mäkin on täällä ja mullakin on fitti päälle. Ei! Wait, lisää fit check. Joo, toinen fit check. 3. Jep. Ei, parhaiten pukeutunut meistä. Oikeesti. Nähtiin Terhosen. Hän on ottanut pukeutunut paremmin kuin mä. Oikeesti. Kaikki. Kuinka vanhoja nää on? 8. Karin, me saa vihdoinkin polttaa tupakkaa. Me voi seisoo tässä katsoa koneita. Tää on kivaa. Me päästiin sisään, Millakin tuli. Ja this is why I'm here. This is why I'm freaking here. Hell yeah. Yeah. This is what life is all about. Thank you sitä tuonne. Thank you so much. Miksi? Mitä sillä lukee? Don't try to touch my phone. Don't try to touch my phone if you don't want to lose your life. Bruh. Nää kaveri. Tännekin taivas. Yes. Flamboyant kaveri. Mutta ei se kenkiin. Mulla on saman parin. Mulla on eri pari. I'm in heaven, bro. Oikeas Mr. Butchin ja sitten... Oh my god. Mä tuun joskus tänne uudestaan. Mä tuun tänne joskus uudestaan ja mä aion kostaa Optimus Primeen sitten. Tää tulee ole niin hyvä. Oh my god, tässä on animated. Siellä on Starscream, Optimus Prime, Megatron ja Bumblebee. Tää on ihan parasta ikinä! No! Where a second! This is too good! Se istuu! Bro, mä oon sitting down. Istu syliin. Oikeesti, otapa kuule video. Hell yeah. Yes! Wait, tälläkin nää se sitten kautta. Wow. What? Wow. Nyt hyvät hyssykat. Oh, that's gore. That's gore. That's gore. That's gore. That's gore. My favorite Bumblebee. Free play! Don't mind if I do. Mulla on 100 megot tänne. Ja
tullaan tänne ja katsotaan make-up. Joo. Tää on parasta ikinä. Guys, mä aloin kiinni tuossa valikoinen olemassa, koska muistin, kun täällä oli se... No niin! Pitääks? Pitääks se putsata? Help me! Transformers ja Cars! Bro, tää on crazy näköinen. G.I. Joe, don't give a fuck. Oh my goodness gracious. Okei, miten sitä nyt jalat? Tää on vielä löllöreitä. Transformers. Ja Transformers 1. Tää on uusin elokuva, mitä niistä on tullut. Ja tää oli tosi hyvä mun mielestä. Mä tykäsin siitä enemmän jopa suomeksi kuin englanniksi. Mä en tiedä miksi mun mielestä Line Delivery siinä oli paljon parempi suomeksi kuin englanniksi. Ja tää on Prime. Prime oli eka Transformers-sarja, mitä mä silleen katoin. Sitten mä pääsin sen kautta mukaan ihan sikalla Transformersiin ja... Mä tunnen, kun mun verenpaine nousee. Hengitä tuolla, hengitä. This my shit. Tää on joku vittu autismi over. Oikeesti. Mä haluun muuttaa tänne, voinks mä asua täällä? Missä oot nukkuu tossa Bumblebeein sylissä? Exactly, mä nukkun mun rakkaan Bean sylis oikees. Se on rakennettu mua varten siihen. PlayStation 2, tää on aivan vanhaa. Starscream. Bro, eli tää on niin kaunis. Mä rakastan sitä ikuisesti. Bro. Mä haluun tän korttipakan net. Mulla on jotain näitä figuureja, mulla on toi RC Cars. Mulla ei oo valitettavasti Blaster ja Eject. Bro, vaikka mä alan nauruun. Se on Dinobottei. No mun goes vähän. Mä en tiedä niistä silleen liikaa. Mä tiedän vaan sen verran, mitä niinku normaali ihminen tietää niistä. Eli kaikena. Starscream ja Optimum Prime. Bumblebeen päällä. Wait, voinko mä pistää ne tähän vierekkäin? Kuvaamaan. Oh my god. Sitten se on vihanen. iPod speaker, joka on Optimus Prime. AR sinänsä cool. No älä vitsaile mukaan. Puolella. Joo. Niin just, sitä minäkin. Yletäänkö mä tonne? En yletä. Ryhmä autokotti. Toiminta Saturi. Ystävällinen lempeä. Ja tsekatkaa. Tää on mun labubu. Yes. Next on Catch Adora Free. Joo, mutta pitäisikö mun ostaa Adora Sony Sepo? Jos tehdään wraparound. Della Duck myös. Joo, tehdään. Arianka, what are you doing here? OMG, onko se Markusin Wait. Markus? Tää on Isaacin päivä. Jep. Jep. Well yes. Tieteet tietää. Tietää. Lady Poo Poo. Britney! Oh, sun perukki päästä. No niin, no joo. Eikös me kaikki olla? Sorry. Mennäänkö tonne? Mennään vaan. Vähän anteeksi. Tänne skate. Braa, mä oon taivaassa. Pannu. Majuri.
Mäkkäri vittu omaa kaasa. Fuck yeah, tää bängää. Goats everywhere. Daddy! Paljon se on? 12 €! Jeesus! Oi sepä paperinukkia. Mä haluan tehdä nanastolla se. Oh my god, Sanero bro, Right, mä oon ihan genius joskus. Genius. Silloin kun mä annan itteni olla. Mä en oo niin käyttämässä 12 € Megatron poniin. Ja sen takia sä oot parempi kuin mä. Oikees. Hyvä niin hyvä. Niin, söpö. Meidän pitää oikeesti tulla joskus megakosseis tänne. Tää on false information. Tää on oikeesti Hesemiku eikä Mäkkimiku. Mä en tiedä, Hatsune ei ikinä supporttais Mäkkäri. Yukiko. Ja sitten Ierukon. Mä haluan mennä tonne taas, mutta mä en saa mun kenkiä pois. Siellä on niin se toi kippari. Jos tää ei oo miltä rakkaus tuntuu, mä en tiedä mitä tää on. Autobot, ja sit siinä on siivet, cause they fly as fuck. Nää on niin söpöi. Nää varsinkin. No sun auttaisin mä vahingossa työllä Mukbang. Miten me muuten päästään Malmille? Varmaan metrojuna. Hävin nyt 2 vai 3 kertaa putkeen vitun jengaan sen takia, koska mä oon lukenut näitä fucking viestejä ja mä oon seonnut kesken aikaa, mä ruusin keskittää fucking peliin, bitch. Mä oon hävinnyt jengaan, mä en ikinä vittu hävi jengaan, mä oon niin hyvä tässä vitun pelissä. Ja mä oon hävinnyt 3 vitun kertaa putkeen. Tää on niin hieno, tää on niin hieno. Tää on niin. Tää on niin. Tää on niinku tosi. Tää on niin.